Jos nyt vaikka löytäis se floodgate vaikka taas uudesta. Aa, niin, perkele. Unohdin, että mulla ei ollut Eggnonia. Mitä tulee? Jaa. Semmosia. Ei oo kovin pahoja. Ihan perusmelleja. Mutta siinä on vähän kovemmalla levulla nämä. Mutta se on näkö aina ollut aika kestäviä. Bit slap. Näitä tosiaan ei tämän tässä letsivässä kyllä näkyy ehkä. Kuolikaa. Kuolikaa. Niin, tosiaan. Se Eggnon olisi kiva pistää päälle. Ei tuu muita ikäviä yllätyksiä. Niin ja tosiaan, samalla myös ohi menin luin tossa, että tässä jos ei olisi tota Eggnoni päällä, niin tän lähellä tai luokse kun juoksis, niin tota tulis random encounteri. Pishpeli. Mä en ole muuten yhtään varma, että mitä tässä pienossa edes hyötyy. Missä ei lukenut mitään siitä, että... että tuossa olisi jotain hyötyä. Mutta uskonpä siitä nyt hirveästi mitä... kummallista... tuommoista... puzzleja siinä voi olla, koska... se ainakaan... oo samanlainen kuin tota tossa pleikkaversiossa tuo piano. Siinähän tosiaan pystyy painamaan R1 ja R2 noita. Täällä ei muuten ollut mitään. Miks mä tänne menin? Siinä tosiaan pystyy tota painamaan niillekin 4-3X ja ympyrän lisäksi noita ääniä, että tässä ei ollut kuin noin 4. Kun nyt ollaan tällä Clock Towerilla. Helvetti, missä se floodgate nyt oli? Ei se ainakaan täällä ollu. Joo, ei se täällä ollu. Ei mennä tänne. Täällä ei muussakin ollu mitään muuta kuin diamantti. Mennäänkään mä täällä sittenkin. Aika nyt täysin turha paikkakaan voi olla. Edes sillä yrittää huijata, että jos se kun tuo avain tippuu, niin sitä ajattelisi, että ei täältä se voi käydä hakemassa. En tiiä. Koska tähän tulee joku silta. Tiedänkö mulle tuli semmonen itseni toistanut olo? Onko mä sanonut toi joskus aikaisemminkin? En tiiä. Kattokaa. Tää lattia narisee, kun puoli juoksee, mutta se ei välitä mitään, jos nämä muut juoksee. Heh, olipas ovella huomio. Tänne katsotte. Ei. Täälläkään ollut mitään muuta kuin se... hikinen reikä tossa seinässä. Siis häh? Aa, nyt mä tajusin! Nyt mä sen tajusin. Tässä tulee sitten jonkin verran ramppaamista. Palkkaputu on ihan varmaan, mutta... mikäs teet? Jos et tee tajunnut, että mikä tossa nyt oli, niin... mäpä kerron. Eli kun painaa jotain näissä nappeissa... niin... tuon pitäisi jotain tuolla tapahtua.
jotain täällä tapahtuu. Nyt kun mä otan sitä yhtä. Tossa on hävinnyt nuo kaksi. Eli se onkin siis puzzle. No tässä ei kyllä... Mä kyllä kattelin nopeasti kaikki läpi, mutta siellä ei kyllä puhuttu mitään pianosta. Annosta vaan, että ignore the piano. Kenties tää on poistettu siitä leikkaversiosta tai kenties jenkkiversiosta sen tää puzzle. Tästä oli vaan se joku optional. Haa. Okei. Okay. Kyllä tää on tota rytmiä, että mikä tossa nyt on ideana, että miten ton saa niinku etenemään. Tuntuu, että mä käyn tässäkin kohta varmaan katsomassa, että miten tää vedetään. Nyt joku, nyt nuo oikein puolimmaiset tuli päälle. Joku aukes. Joku siis vasemman puolimmaiset aukes ja oikein puolimmaiset meni kiinni, miksi mä just sain auke. Aa, hetkinen, voisiko se muuten olla? Laitaas nopeasti ylös. Eli D. Sitten oli niinku... O, S. Ja sitten tulee varmaan kenties F. Das. Tuossa vekin, että se menee noin. Jos on silleen, että se pitäisi avata silleen, että... Tuota vasemmalta oikealle. Mä kyllä vielä pannut tuota F ja katso, että... Jos se avaisi tuon kaikkein oikein puolimmaista noista. Jep, nyt tulee varoittava palkka. Siinähän tulee ihan vitun sama. Pudottakaa mun palkka, perkele. Mä otan lopputili. Jep, se on nyt auki. Kuten arvelinkin. Mä käyn vielä nopeasti katsomassa, että... Mitä tapahtuu, jos mä painan F uudestaan? Sen jälkeen mä katson sitten, että mitä tapahtuu, jos mä en painan mitään. No okei, jos mä en painan mitään, niin sitten ei varmaan tapaakaan mitään. Ai vittu. Eli siis F. No ei, kun se on varmaan se sama asia vaan. Eli kokeillaas. D-A-S-F. D-A-S-F. Noin. Nyt se pitäisi olla auki. Luultavasti. Tässä menee just toisinpäin. Tästä mä oon ihan hakuisessa. Okei, kokeillaas niinku vetäis toisinpäin. Sitten sen niinku sen viimeisen, eli F:n auke. Ja jos se vaikka meneekin F, S, A, D. F, S, A, D. Jos ette mäkään, niin... Sitten kyllä vittu tii. Joo, nyt se jää siihen, minkä mä lopetin. Taas. Eli D. En käsitä.
kyllä nyt vaikka, että... Vaikka D, F, A, S. Tää on mitä siitä tapahtuu. Eli S oli tällä kertaa viimeinen. Ei kun kumpi tuli, A vai S? En mä muista. Kohtaan sen näkee. Ja se oli S, minkä mä laitan viimeiseksi. Mitä järjellä noin niinku menee? Se on niinku se viimeinen mitä mä painan. Kyllä on vielä semmoista, että mä painan niinkun... En minä vittu tiiä. Kyllä, että mä painan kaikkia yhtä aikaa. Jos se vaikka toimii. Tai voisiko siinä olla semmonen, että kun mä menen... Aina kun mä menen kattomaan sitä... Ei, mä oon tehnyt sen jo. Mä oon kattomassa sitä moneen kertaan. Voi jumalauta! Ei vittu. Mä ajattelin, että ei se nyt voi mitenkään olla, ei. Ei vittu, mä menen kyllä nyt tupakille. Noniin. Mä en tiedä yhtään, että täällä tuskin on mitään bossia. Nyt katsotaan nyt, että mitä täällä on. Ja kun jaa. Okei. Okay. Tuo ei vissinkään sitten ollutkaan mikään... optional. Tuo on selkeästi tuo yksi paikka. Tai onkin. Ei vaan selkeästi. Helvetti, miten sinne pääsi? Tuolla ei ollut mitään. Se oli vaan se... Heitti sinne alas. Täältäkään pysy minnekään. Tämä nyt se koko ajan aksa, että jos sattumaltakin tulis jotain. Tosta. Jotain. Mielenkiintoista. Tämä on vaikka niinku aikaisin huomannut. No joo. Kertaa tää paikka nyt ympäri. Sinä saa oota tännekin paikka laittaa, että täällä ei ole mitään. Tuon kattokruunoinkin on varmasti joku vipstaakkeli, että... Hetkinen, mutta voisiko sinä toimia se... Tää sama idea. Taas veliltä pois tuo... Diapusi. Mitä on tolle? Se siis niinku painon mukaan. Tässä me mennään muilla siitä, niin se ei romahtaisikaan alas. En tiiä, pitää se kokeilla. Ei tälläkään oo siis mitään vipstakkelia, ei. Mä jo luulin, mutta... Ei sittenkään. Kuka olis muuten vieläkään? Jos se ei niinku romahtunut silleen, että se ei antanut mitään varoitusta, se vaan niinku meni yhtäkkiä. Että entäs mä vaikka kävelisin siitä? Voisiko se toimii myös niillä jätkillä? Ai ai. No huhu, ei pudonnut. Jos vaikka kävelään siitä. Varovasti. Kyllä se romahtaa. Jep. Kaikki muut tulee horjahtaa, että se rinoo. Rinoakin lentää, mutta... Sillä on täydellinen tasapaino, kun jollain pelin voimissa vielä. Joo, ei toiminut. Ei toiminut, ei.